26.5.2018 ja tulin juurikin täältä mökiltä saunomasta ja olin tuossa hetken ottamassa happea tuossa ulkosalla ja aivan mahtava viikonloppu on tulossa ja tuossa tosiaan on istuskelemassa ja eihän tää puhelimen valottu riitä tonne asti, niin 50-70 metriä tosta noin. Kävin uimassa siellä ja koirat täällä jo mammiskelee. Siinä mammiskelee oskupoika ja kuka se siellä on? Onko se laikatyttö? Ja tuolla, missä vähän näkyy häntään. Siellä on tietysti keropoika. Katsotaan, saadaanko me kerusta mitään kuvaa. Kero? No siinä on keropoika. Hyttysiä tuo jonkun verran tuo ulkosalla. Mökissä on 26 astetta lämmintä. Ja mä oon pitänyt tota mökin ovea jatkuvasti tuossa auki. Mutta ei sitä nyt enää viitti pitää. Itikoita tulee niin perkeleesti. On mulla termaselli täällä näin. Se on kyllä perkeleen hyvä. Terassalla pystyy istuskeleen tuossa ilman yhtäkään hyttystä, mutta kyllä en tiedä tästä ovesta tulee sisälle kumminkin. Ja, kun sitä ei taas voi täällä niin kuin sisällä pitää yhtä. Se tuottaa kumminkin joka tapauksessa sen verran tätä savua ja tuon mä tökkäsin tuohon noin. Siinä ei ollut tosiaan ennen minkäännäköistä tuota luukkua. Ja huominen ollaan kanssa täällä näin. Ja kaveri tulee tänne kanssa ekaa kertaa. Ollaan täällä yötä ja saunutaan ja uidaan tuossa noin. Viikon päästä olisi tarkoitus tehdä tänne noin. Kuudet rappuset ja että ehkä tehdäänkö syksyllä tai sitten ensi keväänä pitäisi tehdä terassi uudestaan ja pikkuhiljaa kun tekee niin kaikki rahat uppoo saman tien, mutta tämmöitteet tunnumat täältä mökiltä. Ilma on aivan mahtava, ulkona on vieläkin sen jonkun 16-17 lämmintä ja kello on, mitä se on, 23.42 ja yöksien pitäisi laskea kuin maksimissa, tai suurin piirtein 15. Mökissä on tosiaan lämmin, en ole lämmittänyt yhtään, mutta ei mitään muuta kuin kaikille kivat illat.